Koppihankkeen perusidea lyhyesti sanottuna on se, että tässä pyritään yhdistämään pedagoginen kehittäminen ja sitten toisaalta tilankäytön tämmöinen kustannustehokkuus. Se toteutetaan sillä tavalla, että lukion oppiaineiden kursseilla kaikilla tunneilla ei ole käytössä koulutuksen järjestäjän osoittamaa tilaa. Koppihankkeen tavoitteena on rakentaa semmoinen toimintamalli, jossa pystytään tämä tämmöinen pedagoginen kehittäminen ja sitten tällainen tilojen kustannustehokas käyttö järkevällä tavalla yhdistämään. Se tavoite on myös se, että tähän saadaan mukaan mahdollisimman hyvin eri oppiaineet, oppiaineryhmät, ja käytännön toiminta tarkoittaa sitä, että eri oppiaineista ja oppiaineryhmistä tulee opettajia, jotka toteuttavat kurssejaan sitten tämän koppiperiaatteen mukaisesti. Koppihankkeella on omat www-sivut Pedanetissa ja sieltä saa perustietoa tämän hankkeen toiminnasta. Samaten Koppihankkeella on myös Facebookissa avoin ryhmä, joka on kaikkien asiasta kiinnostuneiden käytettävissä.